mutta samalla lailla, niin hyvää tulee. Viisitoista. Viisi. 200. Huomio, lyhyt vasen ja nypyltä oikee K miinus. 2. Pitkä vasen K. 4. Oikee eri ja vasen helppo. Aukee. 8. Nyppy täys. 4. Lyhyt vasen eri yli pidä ja oikee K. 4. Vasen täys yli 7. Vasen täys 100. Nyppy täys ja pitkä vasen täys pidä. 3. Pitkä oikein helppo. Lopussa kirraa vähän. 7. Pitkä vasen helppo. 7. Pitkä oikein helppo. Lopussa yli nypyn mene. 100. Oikee täys 8. Lyhyt vasen helppo. 100. Vasen helppo. 4. Oikee eri. 6. Lyhyt vasen 5. Nyppy 3. Oikee eri. 3. Vasen eri. 4. Vasen eri. Oikein helppo 150, oikein helppo mene. 8. Vasen helppo. 8. Lyhyt oikein helppo. 8. Nyppy oikein eri. Nyppy oikein eri. 7. 2 nyppyy täyttä. 3. Lyhyt vasen täys. 7. Vasen K miinus. 8. Vasen helppo yli 9. Nyppy vasen laita täys 7. Nyppy täys 150 suoraks. Lyhyt vasen helppo 100. Nyppy 6. Lyhyt vasen eri yli menee 200. Huomio oikee K ennen postilaatikkoa. Noin 9. Huomio, lyhyt vasen pidä, oikein nopea pyöreä. 8. Nyppy ja vasen eri. 3. Oikee K miinus. 2. Vasen eri. K miinus, 2 vasen eri. 3. Oikee helppo. 5. Piru pitkä vasen K yli 2 nypyn. 2 osainen. 4. Oikee eri. Ja vasen täys. 8. Vasen K miinus sumppu. Lopussa yli. 7. Oikee täys. 9. Vasen eri. 7. Pitkä oikee eri yli menee. 4. Lyhyt vasen eri yli 9. Pitkä nyppy ja pitkä vasen eri. 100. Huomio, lyhyt vasen ja oikein nopea risteys. Täältä näin talon jälkeen. 100. Nyppy ja vasen helppo. 4. Pirun pitkä vasen helppo. Mene 5. Oikee helppo. 7. Lyhyt vasen ja pitkä oikee K miinus. Aukee. 4. Vasen helppo. 7. Vasen täys lopussa yli 6. Lyhyt vasen helppo. 7. Vasen täys 8. Pitkä oikee helppo. 9. Lyhyt oikee ja vasen täys.
lopussa yli 8, lyhyt vasen eri ja oikee täys yli. 7, pikkunyppy ja vasen täys 100, lyhyt vasen 8, oikee helppo yli. Täältä oikee helppo yli. 9, oikee helppo 100, oikee nopea risteys ahdas, pieni tie. 100, vasen täys 100, pitkä oikee helppo menee lopussa yli. 6, nyppy sido ja oikee helppo 100, vasen K miinus 100, lyhyt vasen ja oikee K. 9, nyppy sido jarru 100, vasen nopee tunneliin. 8, oikein nopee 8, vasen täys 100, vasen eri pidä ja pitkä oikein helppo. 5, vasen helppo 8, oikee helppo 5, vasen helppo 9, lyhyt oikee helppo yli 8, oikee helppo ja vasen täys. 7, oikee eri yli 100, oikee K, oikee K ja nyppyltä vasen ja nyppy vasen laita täys. Oikein nopea risteys, heti oikein nopea risteys, vasen nopea. 100, vasen nopea, nyppy vasen nopea toistan. 8, oikein nopea yli ahdas, 7. Huomio, lyhyt oikein ja vasen K, loiva alku, tästä näin. 6, oikein eri, 6, nyppy täys 150, nyppy täys sido vähän maaliin.